Ja katsomme seuraavaksi muuttujaa, joka muistuttaa objektia, eli array. Ja sitä voisi kutsua ehkä joukoksi tai, ja sillä ei taida olla oikein suomenkielistä nimeä. Mutta tämä array toimii vähän kuin vihko, eli meidän muuttuja on tämä vihko. Ja me voidaan kertoa, millä sivulla jokin tietty muuttuja on. Mutta otan tässä esimerkin. Eli nyt meillä on siis kaupungit ja ensimmäisenä on Vaasa. Luodaan siihen toinen. Ja laitetaan vielä kolmas. Ja console logilla kokeillaan taas, miten tämä toimii. Ja näitä katsotaan sitten järjestysnumeron perusteella, mutta järjestysnumero alkaa nollasta. Eli jos otetaan kaupungit ja tämä nolla vaihtoehto, niin saadaan tämä ensimmäinen eli Vaasa tänne näkyviin. Ja ykkönen pitäisi olla Kokkola. Ja kakkonen pitäisi olla viimeinen ja Helsinki. Ja samalla tavalla voimme tässä laittaa tänne useamman. Ja välilyönti tuohon vielä. Ja näin. Ja kokeile itse ja valitse vaikka artisti tai jotain muuta, mitä tuntuu hauskemmalta kuin kaupungit.